useimmat epäonnistuu, koska suunnitelma on pielessä. Liian kova aloitus, liian monta asiaa kerralla, liian vaikea toteuttaa. Homma kaatuu viikossa. Hyvä suunnitelma on monesti tylsän tuntuinen, mutta se on myös toimiva. Sä oot analysoinut kaiken pohjadataa, minkä päältä sä lähdet tekemään elämäntapamuutosta. Ihan ekana, mieti sun tämänhetkistä elämäntilannetta. Oot sä töissä? Onko sulla perhettä? Syöttekö työ yhdessä? Onko sun työ miten aktiivinen? Onko sulla muita haasteita? Onko esimerkiksi aamupalaa vaikea syödä? Toisella voi olla semmonen duuni, että saa sieltä 15 000 askelta, mutta ruokailu on ihan retuperällä. Toisella voi olla ruokailu ihan ok, mutta ollaan todella passiivisia. Jokainen on yksilö ja jokaisen tilanne on yksilöllinen. Toimiva suunnitelma haastaa sopivasti, mutta se on toteutettavissa. Valmennuksessa me keskitytään just siun ongelmakohtiin, mutta tässä on ydinasiat, mihin keskittyy. Fiksu ateriarytmi, fiksusti koostetut ateriat, riittävän määrä aktiivisuutta ja semmonen kokonaisenergiansaanti, että se tukee sinun tavoitetta. Seuraa mua tiliä, saat tietää, mikä on oikeasti ravinnon rooli.